Eikä me tullut huono aikaa. Paketti hiivaa, sokeria 6 kiloa. Ja vielä pesäpallomailla. Siitä tekijälle paljon iloa. Luritetaan litku pulloon. Pullo pankolle ja hyvää tulloa. Niin varmaan, joo. Perhana. Voi helvetin. Mikä tää haisee? Laitellaan. Voisit sä pitää jotain ääntä, etkä hiippailla tuolla tavalla ihmisiä säikyttelemässä. Sä lupasit heittää nuo vehkeet roskiin. Kyllä sä oot melkoinen sonne. Tää on ihan tolkuton määrä. Itekö sä olisit tän kaiken juonut? Mä sanon, että tärkeintä tässä on tää puuhailu, eikä sunkaan se lopputulos. Ihan kauhea hajukin. Siis miten niitä ei mukaan vaarallista? No ei tää haisisi yhtä, jos on siinä kaikessa rauhassa saanut kaataa sen ton astiaan. Että sä olet itsekäs. No niin. Paraskin puhumaan. Saanko huomauttaa, että kaikki asutte täällä minun asunnossani? Karisen varmaan jo rauhassa, mutta sinä mäkätät ja määräilet ihan kohta yhtä pahasti kuin äitis. Anteeksi, kuin? Kiinni nyt. Mäkätät, komentelet, määräilet. Ha. Ettes yhtään häpeä. No et ite yhtään häpeetä. Onni joutuu vaaraan oma isoisänsä takia. Saanko Tyttö, nyt huomauttaa, hiljaa. että Onnilla on toinenkin koti, jonka sinä omistat ja jossa Tuomo asuu? Siellä saisit määräillä mieles mukaan. Hyvä on. Jos tämä peli jatkuu, niin minä ja Onni lähdetään. Terve menoa, tämä pannu muutti tänne jäädäkseen. Hämmärin pitkä könsi.